No niin, pientä päivitystä kautta loppupäivitystä mopoprojektiin. Mopo on nyt päässyt pois tallilta. Se on tullut niin sanottuun loppusijoituspaikkaan, eli meidän mökille. Sehän on ihan tällä hetkellä toimiva peli, että sen verran siinä on edelleenkin ongelma, että tämä vaihevivun tiivistys, niin se ei kestä käyttöä, että sehän oli kyllä tiivis ennen kuin se otettiin käyttöön, mutta sieltä koittaa öljy tulla pihalle edelleen, että siinä on todennäköisesti pientä mikromurtumaa niin paljon sen kulumisen lisäksi, että se ei sitten ei siitä ilman isompia metallivaluhommia niin tai asettua. Että katsotaan nyt miten tässä. Tuleeko sukulaispoikia tai muita, jotka tarvii mopoa käyttöön, niin sitten otetaan rekisteri, jos semmoinen tilanne tulee. Mutta nyt se toistaiseksi on täällä ja näillä mennään. Ei sitä nyt poiskaan voi laittaa, eikä sitä voi myyvyä. Ja onhan se nyt niin hienon näköinen. Ei sitä paremmassa. Onko parempaa olemassakaan? Joo. Mutta uusia projekteja kohti. Jos jostakin sattuu löytymään uusi vasen lohko, niin sitten saatan palata tähän projektiin ja vaihtaa sen kokonaan. Mutta vielä ei ole semmoista tullut vastaan, mutta tulihan tämä etumaskikin, että kaikki on mahdollista. Joo. Kiitoksia kaikille seuranneille, että homma jatkuu muissa hommissa.